nyt mä lataan tän aseen. Ja sit mun sisko saa ampua tällä. Se kuvaa. Vai mitä? Joo. Kuvaa nyt. Tää on tää CO2 tän fokio. Mä lataan tän sille. Nyt se pääsee ampumaan. Tuu lähemmäs. Täällä pohjassa on tämmönen jännä juttu, mikä pyöritetään. Mä en rupee selittelee. Vitun auto. Mä en rupee selittää, mutta se on tämmönen nätti juttu, mikä pyöritetään irti. Ja sit otetaan CO2 kapseli. Piputetaan sisään ja painetaan kiinni. Helppoa. Tästä Stanfordissa on erittäin hyvä tää toiminta. Tää on ammattilainen, kun tää tekee. Tukainen. Meikä näyttää, kun me laitetaan CO2 kapseli kiinni. Se on kiinni. Netti. Sitten otetaan pari kuulaa. Nyt on potku kuka. Sitten tää painetaan tohon ja ruvetaan näitä painelemaan. Mä en oo testannut lippaalla tai ja vieläkään tässä asiassa. Tämän kautta. Tää on rankka. Sitten ette usko. Niin menkää lataa. Tää on sama kuin nostaa 100 kiloa rautaa maasta. Ilman mitään. Tää on niin vaikea, että aika helppoa se on, mutta... on näitä vähän vanhoja kuulia. Ja syy, miksi mä näytän näin tyhmältä tänään, on se, että mulla on vaatteet päällä. Se on ladattu. Toimii. Ja... kun on näpäytys tonne, niin nyt se toimii. Tässä näin toiminnassa. Ja me ammutaan ilmapalloja. Tommoista ja sitten tommonen pieni keltainen. Ja... nyt me ollaan aika valmista kamaa. Me voidaan ruveta ampumaan. Päästään ampumaan paikkoja ihan jauhelihaksi täällä. Mä otan tän pois ja mun persi näkyy. Kailosi, sinne on hyvä softa. Sitten laitetaan nää päälle. Kattokaa mikä ammattilainen. Kattokaa nyt. Näin. Katso, ui saatana. Vähän nä... meillä on ilmapallot siellä. Ja se saattaa ampua. Lataas. Varmistin pois. Ei tämä. Juu, sä vetäset alas. Noin. Näin. Nyt varovasti sen kanssa. Sitten vetäset tää luistin. Tämä. Ota tosta vaikka kiinni ja vetäset taakse. Tämä. Ihan kunnolla vetäset taakse. Kunnolla ihan taakse. Päästä irti. Nyt sä oot valmis ampumaan ilmapalloja. Ammuks mä vaan? Älä pidä kättä siinä. Älä laita tähän alueelle. Ei laiteta. Ei, siinä ei ole tähtäintä, mutta tyssäytät vaan tonne päin. Tähtävää. Tysähtääkö? Hui vettä. Ammu sitä. Ammu sitä. Anna sitä. Anna sitä. Huomaatko, eikö nätti? Oliko nätti? Mielipide. Katsotaan sun laukaukset, mihin ne lensi. Täällä on selviä reikiä. Ihan selviä. Joo, tähän ei osunut mikään. Sitten me ladataan ja testataan uudestaan. Kädet suorana, kun ammutaan. Onko mä suorassa? Oh. Tähtää palloa. Ja
Anna sitä, no niin. Nyt mä oon. Siitä vaan tyssäytät sitä. Kädet suorana. Jäi jummiin. Mitä jäi jummiin? Mitä vittua? Oota. Miks se jää jummiin? No ihan sama, ammut sitä. Ammun vaan. Niin. Pum. Pum! Turu, turu. Se meni siinä. Paina uudestaan se pallo, no niin. Se on vähän kylmä tai jotain. Siitä vaan. Tykitä sitä. Anna mä kato. Juu, siitä vaan. Mikä on tuolla suhteen? Et niin. Se on niin pieni. Se on totuus. Toi vai pieni. Sinne meni, osu maha. Anna meikä korjaa tilanteen. Siitä niin. Ammut vaan sitä laatikkoa. Siitä niin. Siitä vaan. Vittu se jää jumiin. Mä en tykkää tästä yhtä. Pum, mikä osuma. Onks se vielä? Ohas. Mennäs mä kato. Se oli vika. Vittu tää jää. Tää ei näköjään oo ihan talvias. Syytä en tiedä miksi tää jää jumiin, mutta se vaan jää jumiin. Mutta miksei tää palaa? En tiiä. Mutta tää ei oo selvästikään talvia se, kun tää jää näin paljon jumiin. Mutta nyt ammutaan. Onks valmiin? Loupäkki toimii. Tän pitäis jäädä taakse, kun tää on tyhjä. Että se jää. Parempi tälleen, kuin ei sille. Lipas on tyhjä. Nyt testataan, että sen pitäis, kun tää on tyhjä, niin pitäis jäädä toi luistin taakse. Mutta se ei nyt jää jostain syystä. 5, 6. Laskekaa mukana. 7, 8, 9 ja se on vaikka 10. Siinä on 10 kuttia. Pitäis tulla ulos kaikki 10. Se on selvästi kylmä, jos sitä ei tykkää. Joo, kylmästä ei tykkää. Älkää ikinä ampuko näillä vittu täällä kylmässä. On.